Terve! Tänään puhuttais vähän tämmöisestä kapistuksesta. Lumonite Navigator 2. Suht pieni, näppärän kokoinen lamppu, joka rakenteensa puolesta painaa ainoastaan 100 grammaa. Jolloin sä voit hyvin käyttää tätä myös kypärässä tai otsapannassa. Aikamoinen tehopakkaus. 3500 lumenee, 4 eri valotehoa. Löytyy tästä kaverista. Ja virran sille antaa tämmönen akku. Ja Lumonite on suunnitellut tämän akun aika hienosti. Uusia juttuja, mitä en ole muissa vastaavissa tuotteissa nähnyt kautta törmännyt. Täällä on varaustilan ilmasin, mikä näyttää paljon sulla on poweria jäljellä. Aika tehopakkaus, joka lataantuu 3 tunnissa täyteen. Tähän akkuun on rakennettu sisään semmonen juttu, että kun akun varausteho alkaa vähenee, niin se automaattisesti pienentää sitä kirkkaustasoa, joten sä ihan varmaan pääset mettästä pois. Joten tää ei ikinä jätä sua pimeeseen metsään. Tässä on 4 eri tehoa, sillä matalimmalla teholla tää kestää 2 vuorokautta yhteen putkeen valoa, mikä on aika huikea juttu. Maksimiteholla 3 tuntia luvataan tälle käyttöikään. Joten aikamoisen mettälenkin saat täysissä valaistuksessakin painaa eteenpäin. Mutta mitä kaikkea tähän tulee mukaan? Otsapanta, joka on astetta jämäkämpi panta, että missä on tulee pään päälle remmi. Ja sitten täällä takana on kuminauha, mikä pitää se hyvin paikassa. Tällä viisi. Paketissa tulee myös tämä akkuteline, minkä saa näppärästi vyöhön kiinni, mutta sama teline sopii myös sit siihen fillariin ja se kiinnitetään sillä tarranauhalla. Akun kiinnittäminen tähän telineeseen on tosi yksinkertaista. Otetaan vaan tuon pohjaa ja paikkaansa. Se on siinä. Tämä samainen teline, akkuteline, laitetaan myös pyörään kiinni mukana tulevalla tarranauhalla. Mutta ei siinäkään vielä kaikki. Varaosina voit ostaa GoPro-kiinnikkeen, jonka saa vaihdettua tähän 2 pienellä ruuvilla. Tämän irrottaa ja laittaa kiinnikkeen paikkaansa, niin sitten tämä lamppu käy ihan mihinkä vaan GoPro-kiinnikkeeseen. Lampun saa näppärästi kiinni tähän kypäräkiinnikkeeseen tällä samaisella kumilenkillä. Joten käydäänpäs vielä kattoo, miten nämä saadaan fillariin näppärästi kiinni. Aloittakaamme lampusta. Tässä siis on pelkkä tämmönen kuminalenkki, mikä heitetään tonne. Ja pujotetaan haluamme paikkaa ympäri. Ja näin. Se on siis siinä. Tätä voi ajoaikana säädellä ylös alas, mutta se silti pysyy siinä jämäkästi kiinni. Ja sitten akku. Ja tässä on sitten tää akkuteline fillaris kiinni tuolla tarranauhalla. Akun kiinnittäminen tähän telineeseen on tosi yksinkertaista. Nostetaan se vaan tonne ylätallaan kiinni ja napsautetaan paikalleen. Se on siinä. Sitten vaan johto kiinni. Lamppu toimii yksinkertaisuudessa sillä viisi, että tästä päällä olevasta nappulasta vaihdetaan valotehoa. 4 eri valotehoa. Ja kun painaa pitkään, niin se sammuu. Aina se, mikä sulla on ollut viimeksi päällä, syttyy uudestaan. Mutta lähdetään nyt sitten kohta, kun toi molluska tuolta painuu mailleen, testaamaan vähän syötteen yöhön, että mihin Lumonite Navigator 2 valoteho sitten käytännössä oikein riittää. No niin, lähdetäänpäs vähän syötteen yöhön kattoo, mihin Lumonitein Navigator 2 riittää. Otetaan pieni mettätesti vielä. 4 mennään. Tää on kyllä huikea.
No heijastin tolpat näkyy tonne monen 100 metrin päähän. Sellainen valo. Kyllä riittää tehoa ja meininkiä. Mutta tää ykköstaso riittää vallan hyvin tämmöiseen talviajeluun. Ei tän enempää tarvii nähäkään. Ja 4 sit näkee vähän enemmänkin. Hieno vekoti. Laadukas tuote.